Sulkatiikereiden uutiset. No niin, sulkatiikerit taas uuden videon välissä. Tänään me sitten tehdään Brawl Talkia, joo. Me vaihdettiin nyt takas Mobiceniin, koska me ei saatu oikein sillä V-rekorderilla hyvin tehtyä. Ja niin, kun avasin Megalippaan, kun eilen vähän farmasin pokaaleja, niin sain 21 000, niin avasin sen ja sain sieltä 3 raftin. En voinut tehdä oikein asialle mitään, kun en ollut missään livessä tai sellaisessa. Niin nyt me tänään puhutaan vähän Brawl Talkista ja pelataan. Tuttiin syö katsoa. Joo. Elikkä siis kuten olette ehkä huomannut, jos te menette Brawliin ja katsotte, niin siellä on uusi päivitys. Season 15 kai. Niin varmaan. Ja niin tuli siis uusi rämäpää, joka on Boosters. Niin eikö se ole joku sellainen neudokuvaohjaaja, joka niinku oikeesti on jossain vessassa ja pyyhkii jotain juttuja, joka se ei ole, no joo, ja sellainen onko se nyt, ja sitten se ampuu sellaisia elokuvien rullia ja se on sellainen epämuodostava tai sellainen, joka ei anna juttuja tai paussijuttu. Ja niin, tulee vähän. Ja se paussi, se paussaa kaikki hyökkäys, se ei jos vaan sitä, missä se on, se ei ylhäältä tai sivuilta mitään. Ja sitten se toimii boomerangin, se antaa ne takas sille, joka teki sen. Ja sitten sillä on myös se vitsin skinni, se on joku sellainen Chainsaw Boosters tai sellainen. Niin se on outo, se ei oikein tai en tiedä, mutta sitten se uusi pennin, se ekan jutun Passin, niin mikäliäkään, niin siinä on se peninuskini, joka on se haisunäyttötyyppi. Niin se on kyllä aika hieno, mä ainakin tykkään. Mut sitten seuraan siellä. Tulee ainakin joku se Brawl Starsin vitsin joukkuekilpailu tai mikäliäkään, en oikein tiedä siitä, mutta mielestäni se jos sä katot sen ihan livenä tai millään vaan, niin sä saat siitä ilmaisen taranskinin, ja jos sulle ei oo taraa, niin sä saat tarankin. Ja sitten yksi juttu, josta ollaan tosi innokkaita Hello Guestin kanssa, on, että tulee uusi boksi, jonka nimi on Omega Box, ja siitä tulee jopa Skinny Darryl. Se tulee siis, se ei tule ihan tässä päivityksessä, mutta joskus silloin talvena tai silloin joulukuussa, ja siitä on outoa. Mutta sitten ne gear tokenit tai mikäliäkään, niin niitä tavallaan ei enää ole, ne otetaan pois pelistä tai tavalla. Ja sitten sen tilalle niitä voi ostaa ihan coineilla. Ja sen ei tarvitse enää saada 7 megaboksista, jos sä et saa mitään. Sä saat 5 ja sit sä saat jossain 6 jotain. Niin sitten niitä voi ostaa coinilla tuhansia sit Epicää. Sit Epicsille ja Myttisille tulee ihan sellaiset omat, että ne saa Epiceille ja Myyttisille ihan omat. Mut sitten muut saa ihan superrare, että se ei tee mitään. Ja sitten myös gadgetit ja starpowereita, niitä voi nykyään ostaa ilman menemällä shoppiin ja toivomalla, että saa sen toivotun. Eli niitä voi vaan ostaa mitä haluat. Gailin pyörämyrsky gadgetin, siitä saat
Sä panin 1000 koinia ja saat sen. Niin. Sitten, oi. Niin. Voi, mä kaikki mautsin. Rainapallo. Noin. Se siitä. Sitten pieni ragekuitti. Ja älkää välittäkö, se oli vaan tyhmä. Mitä sitten tuli? No, en tiedä. Se taisi olla se koko Brawl Talkki, en mä tiedä, en ole varma. Mutta mielestäni ja sanokaa sit kommentteihin, jos unohdin jotain tai sellaista. Ja kannattaa myös varmuuden vuoksi katsoa se Brawl Talk kokonaan. Ja tossa näitte, siinä oli yksi sellainen Bravbox, Megabox Darryl, niin sellainen tulee mut vaan Omegana, eli se on sellainen punainen, jolla on siivet ja sen tyyppinen. En tiedä, mutta se on kyllä outo. Niin se on, en tiedä, mutta toivottavasti siitä tulee niinku jotain ja Darryl on kyllä ärsyttävä. Ja niinku, mä en tiedä, mitä siitä voi tulla, mutta se on kyllä niinku outo, että saadaan. Mutta nyt vaan sitten jatketaan. Muistakaa laittaa kommentteihin, jos unohdimme jotain ja jatketaan sitten vaan pelailua Hello Guestin kanssa. Niin. Ei sun pitäisi pistää kuulokkeet. Ja niin. Alkoi jo huonosti, Edgar vetää kohtamaan. Ei mitä? Ei vetänytkään. Mitä se veti? Hän halusi lahjoa meidät. Edgar oli outo. Tohtori Edgar. Ei se tappo. Otis on kyllä ärsyttävä. Toi Brokki on ihan huono. On. Vahvistus tulee. Noi vaan syöttelee. Mä vaan pelleilen. Niin. Parempi pyypivos. Ei! Kuin 10 oksalla. Mitä? Voi nyt se Edgar vaan ottaa sen. Siis mä en ihan tajua. Haluuko noi Otis ja toi vitsin tyyppi, että ne tapetaan vai? En tajua. En yhtään tajua. Niin kuin. Voi, akkukin taitaa loppua. Nyt ei ole hirveän hyvä. Toivottavasti se on varmaan tullut se päivitys jo muille maille, mutta Suomeen se ei ole vielä ainakaan tullut. Että, oho. Mä en tiedä, mutta siis toivottavasti tulisi pian Suomeen, koska mä ainakin haluan, että se tulisi pian. No niin, tehkää nyt maali. No niin, hyvä. No niin. Brock, tappaa! Mä hävittiin. No niin. No, se taitaa olla kaikki tämän päivän ohjelmasta. Ja taidetaan lopettaa siihen. Kiitos kun katsoitte ja tilatkaa kanava. Niin. Ja muistakaa Ropelaajat kanava. Niin. No, se on sitten päättyy päivän tappioon. Voi. Hei hei.